Moikka! Tässä videossa me katsellaan vähän mun synttärikuukauden elokuun suosikkeja. Tai no, okei, nyt on jo syyskuun puoliväli, joten tää on vähän turha tehdä tätä videoa tässä vaiheessa, mutta tässä on myös niin kun suosikkeja tältä kuulta, joten tää ei periaatteessa oo mun synttärikuukauden lempparit, mut... Tätä kiinnostaa. No mutta ei mulla muuta, mennään videoon ja tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Akon kanssa. Ihan ensimmäisenä lempparina otetaan kengät esille. Näitä kenkiä mä oon käyttänyt about joka päivä viimeisen kuukauden ajan. CDGX Converse kengät. Ne on konssimalliset ja sit siinä on toi CDGn logo. Aluksi ne hiers, totta kai uudet kengät, mutta nyt ne on niinku muotoutunut jalkaan, niin ne on tosi kivat. Mä tykkään miltä näyttää, ne oikeastaan sopii ihan mihin vaan, joten todella helpot myös. No okei, sitten korvakorut, mitkä mulla on itse asiassa tälläkin hetkellä päällä. Nää on H&M:stä. Nää on tämmöset pyöreät isot korvikset, missä on sit erikseen tommonen pallo, mikä menee korvaan kiinni. Todella huonosti selitettynä, te näette itse. No sitten paita. Mä en oo voinut hirveästi käyttää tätä, koska on niin kuuma. Okei, kohta mä valitan taas, että on kylmä, mutta niin kun on tosi kuuma, mä voin käyttää tätä paitaa. Mä käytän sitä sit myöhemmin, kun on kylmä. Sininen villapaita. Tässä on tämmönen V-aukko, joka on mun mielestä tosi kiva. Sitten saat sen kiinni napeella, mutta tykkään pitää sitä yleensä auki. Mä tykkään yleensä pitää siellä alla puolopaitaa. Se näyttää jotenkin tosi kivalta. Toi on tosi iso, niin noin mun kyynärpääosat, niin menee ihan väärään kohtaan. Ei anneta sen haitata. No sitten reppu, mitä mä käytän koulussa nykyään, siis mun reppu painaa joka päivä varmaan saman verran kuin minä painan. Mä astin toi itselleni vähän niinku synttärilahjaksi. Mun piti tehdä mun synttäriostosten esittelyvideo, mut mä älysin, että mä en ostanut niin paljon, että mä saisin siitä videon. Niin tommonen Marimekon unikkoreppu, toi on tosi kiva, se on jotenkin, se on tosi mukava selässä, että se ei jotenkaan istu huonosti, että se on hyvä. Toi on tosi suosittu merkki, Marimekko. Marimekon unikko kuosi, tai mikä liian, niin mä oon nähnyt tätä reppua aika monella, mutta ihan että se haitata. Mietin aluksi, että otan mä tähän videoon meikkejä, mutta sitten mä jotenkin päädyin siihen, että en mä viiti ottaa meikkejä, koska jotenkin mä käytän aina niitä samoja tuotteita, niin siinä ei ole mitenkään hirveästi erilaista, mutta vaikka mä käytän näitä tuotteita paljon, ja tää on tullut tosi esille mun kanavalla, niin mä haluaisin tuoda kumminkin esille vielä Akospotlessin kaksi tuotetta. Tää Akospotless-sarjan kaksi tuotetta, koska niitä on paljon enemmänkin. Tää Akospotlessin kasvovesi. Mä laitan tätä aina niin kuin aamusin, iltasin mä laitan tätä. Ja saatan välillä laittaa tätä sit niin kuin tän jälkeen. Riippuu minkälainen fiilis mulla on. Vaikka mä käytän tosi paljon meikkiä, niin kuin melkein joka päivä, niin mun iho on silti pysynyt aika hyvässä kunnossa. Mulla on otsassa, mulla on jotain stressifinnejä, mutta ei anneta niiden haitata. Iho pysyy hyvässä kunnossa. Kaikki hyvin, voin hyvin. Kelasitte, että mä däppään. Ja okei, te kelaatte, että kun tää on nyt tehty yhteistyössä Akon kanssa, niin mä sanon, että nämä on hyviä tuotteita vaan sen takia, että mä oon tehnyt yhteistyötä Akon kanssa. Mutta ei, kun asia ei vaan mene niin. Jos mä en tykkäisi jostain tuotteesta, niin mä en todellakaan mainosta sitä mun kanavalla, koska mä en haluaisi teillekään mitään huonoa. Okei, kaikilla on erilaiset ihot. Ehkä kaikille nämä Akon tuotteet ei sovi. Mutta ne sopii mulle, joten mä käytän niitä, koska mä saan kuulla sitä, että okei, sä mainostat tota vaan sen takia, että niin kun sä teet yhteistyötä sen kanssa. Mut kun se ei mene niin. Teitä on oikeesti todella paljon, niin mun pitää myös miettiä. Ihan kun nää tuotteet on mun kädessä. Niin mun pitää myös miettiä, että mikä on teille hyväksi. Että mä en vaan mieti sille, että okei, mä teen yhteistyötä tän kanssa ja tän kanssa. Vaan mä mietin sitä, mikä on hyväksi mulle ja mikä on hyväksi teille. Ja noi tuotteet on hyviä, joten mä haluan, että tiedätte niistä. Niitä saa apteekeista. So, niitä on pakko olla hyviä. Sitten yksi juoma. Koska mä nyt tän elokuun ja syyskuun aikana oikeastaan on tuhlannut mun rahoja 5 euron caramel ice latteihin. Mä just sen kärpäsin kiinni mun kädellä, mutta se lähti liikkeelle. Okay. Robert's Cafe, Espresso House ja Starbucks. Niistä saa parhaimmat ice latet. Ja joka kerta kun te näette mun maistorissa jonkun semmosen kahvijuoman, se on caramel ice latte. No sitten tämmönen vaateyhdistelmä, nimittäin teepaita ja pitkähihanen siellä alla. Mä oon käyttänyt semmosia aika pitkään, mutta nyt mä jotenkin, mä vaan valaistuin siitä, että okei, nää on ihania, mä tykkään, nää sopii mulle. Ja sitä saa yhdisteltyä kaikkiin erilaisiin. Esimerkiksi mä oon tehnyt sukkahousuista itselleni paitoja, mä laitan sinne alle ja sit mä laitan
teepaidassa näyttää tosi kivalta. No sitten tässä elokuussa ennen mun synttäreitä mä kävin ottamassa septumin. Ja siis septum on tämä nenäkoru, mikä menee tästä nenän keskeltä tästä jostain ruustolähältä, niin mä tiedän. Lävistykset jakaa tosi paljon mielipiteitä ja monet haukkuu mut maasta taivaaseen sen takia, että mulla on lävistyksiä. Mutta koska minä tuon oman itseni esille, niin minä teen mitä minä haluan. Mä laitan vaikka keskelle mun otsaa lävistyksen. En myös tiedä, onko se mahdollista. Pointtini oli se, teen mitä haluan, koska mä oon paras. Miksi mun pitää joka ikisessä videossa heittää toi mä oon paras juttu tähän? No mä voin sille mitä, että mä oon niin paras. Okei, sit tämmönen tosi tyhmä juttu, nimittäin hiusklipsi. Siis tämmönen hiusklipsi, tän näköinen. Mä otin keltaisen, koska keltainen on mun lempiväri. Ja mä en oikeastaan osaa käyttää tota, mutta mä tykkään siitä sen takia, että kun mä laitan hiukset ponkkarilla kiinni, niin mun hiukset menee jotenkin tosi innoittavan näköiseksi. Ja toi ei jotenkaan riko hiuksia niin paljon. Okei, hei, tässä oli mun synttärikuukauden ja vähän muutakin lempparit. Toi ei ollut kieliopillisesti oikein sanottu. Kommentoi tonne alas, haluaisitteko nähdä lisää jotain mun lempparivideoita jostain eri aiheista. Ja mitä muutenkin tykkäsitte. Minä nähdään ensi videossa, kun te mitä tykkäätte muuten mun uudesta autorasta? Tänne nyt mennä katsoa siihen.